Okei. Eli tämä ohjelma on Microsoft Word 2007 versio. Eli nyt harjoitellaan valintanauhaa ja välilehteet. Tämä ohjelman nimi on Microsoft Word, eli tekstikäsittelyohjelma. Valintanauha löytyy täältä. Ja sitten tuo välilehti on täällä. Eli jokaisessa täällä aloitus, Liisa, sivuasettelu, viittaukset, postitus ja tarkista ja näytä. Okei, nyt aloitetaan siellä aloitusvalintaa nauhalla. Eli avataan joku tallennettu tiedosto. Avaa. Ja sitten minulla on työpöydällä tallennettuna tämä. Okei. Aloitus. Mitä täältä löytyy? Muotoilu sivelin. Tämä muotoilu sivelin, missä käytetään? Okei. Ensimmäisenä tämä kappale on eri fontti. Tämä kappale on eri fontti. Ja sitten nämä eri. Jos haluamme tämä kappale samanlaiseksi kuin tätä. Okei, sitten ensin valitse tämä kappale ja sitten muokailu siveli. Eli se on täällä. Okei, muokailu siveli ja sitten valitse noin teksti. Se tulee samanlaiseksi. Ja vielä toinen kerta. Jos tämä on otsikko 1. Ja sitten haluamme tämäkin otsikko sama kuin tämä. Eli silloin valitsee nämä kaikki rivi, koko rivi ja sitten muotoilu siveli. Ja menee tuonne ja sitten valitsee klik ja sitten vetää nämä, se tuli nämä otsikko 2. Tuolla näyttää. Otsikko. Tämä otsikko. Ja. Eli tämä muotoilu sivelin käyttö. Ja sitten mitä täällä löytyy? Vielä täällä on liikepäytä. Eli täällä on pieni pino nuoli. Klikka. Eli mitä täältä löytyy. Esimerkiksi sinä olet kopioinut, kopioi joku kappale. Esimerkiksi tämä kappale kopio, se menee tuolle. Eli tämä käytö on ainakin olla Liisa ja sitten merkkiä. Esimerkiksi täällä on semmoisia merkkiä, mutta napaimistossa ei löydy. Matemaattisia merkkiä löytyy tästä.
Okei, otetaan joku esimerkki. Eli tämä merkki. Lisätä. Meni tuonne. Ja sitten kopio, control C. Se menee tuonne automaattisesti. Jos kirjoittaa teksti ja sitten haluamme tuo, eli silloin klikkaa vai se tulee automaattisesti. Klikkaa, tulee. Ei tarvitse mennä takaisin tuo lisää ja sitten merkki vai täällä löyty. Liikepäivällä löyty. Eli tämä aloitus ja muotoilu siveli on kyllä äsken näytti, miten käytetään. Ja sitten täällä on lihavoitu, P. Eli Ctrl P tai suomeksi lihavoitu. Eli täällä noin valitsi ensin ja sitten klikkaa V. Noin, se tulee tällaiseksi lihavoitu. Klikkaa takaisin. Ja sitten nämä I. Se on kurssivoitu. Eli kokeile. Silloin tulee tämä vino. Noin. Eli tämä U, se on alleviivattu, Ctrl U. No. Ja sitten tämä fontti, voi vaihtaa täällä fontti, monenlaista fonttia täällä. Monenlaista on täällä fontti kokoa. Klikkaa vai tuo nuoli. Täältä löytyy eri kokoisia. Okei. Jos tehtävä on esimerkiksi matematiikkaa x toise, silloin kirjata x ja 2. Ja sitten valitse 2. Eli näytä lähempänä. Eli x 2. Valitse vai 2. Ja sitten mene tuonne. Täällä x toise. Tai alla indeksi 2. Tämä. Eli matematiikan kirjoituksessa niin käytetään aika paljon. Okei, valitse 2 ja paina. Noin. Eli tämä on x toise. Jos on alla indeksi 2. Tämä on alla indeksi. Noin, se menee noin. Okei. Ja sitten täältä löytyy erilaisia kokeilla oma teksti keltaiseksi, tämä latikko keltaiseksi. Noin. Ja sitten jos haluamme tekstikin punaiseksi, valitse ensin ja punaiseksi tuli teksti. Ja sitten automaattinen on musta. Täälläkin ei vaari. Ja sen jälkeen, eli valitse nämä kappale, jos haluamme teksti vai vasemmalle. Tekineen zoomata vähän, noin. Eli teksti vasemmalle, noin. Ja sitten keskelle. Oikealla reunalla on tässä. Tätä lukee tässä teksti oikealle. Ja sitten molemmille. Tässä on molemmat reunat. Ja sitten täältä löytyy vielä tämä on rivivali. Eli valitse kappale ensin ja sitten rivivali. 1,5, noin. Tai 2, kokeilla vaikka, noin. 3, semmoisia. Rivivali löytyy. Ja sitten jos on tämä kappale alhaalla on viiva, eli tätä voi valita. Alhaalla on viiva, tämä alareuna, noin. Tai ylhäällä on viiva, noin.
Ja sitten nämä kappaleet siirretään oikealle puolelle noin ja takaisin oikealle. Eli semmoista löytyy. Semmoista löytyy täältä. Noin. Ja sitten seuraavaksi tämä on numerointi ja luettelumerkki. Ei. Esimerkkinä mä voin näyttää, miten se toimii. Uusi tyhjä asiakirja ja sitten sinne kirjoitetaan. Esimerkiksi koira. Eli tämä kolme numeroita. Eli klikkaa vai tuo se tulee numero. Missä mä olen? Jos haluamme eri muutoksia, täällä on vieressä pikku nuoli. Hallitsevaa eri muutoksia, numerointi. Jos ei halua numeroita vai tallennakaan. Täälläkin löytyy monen eri muodosia. Okei. Ja sitten seuraavaksi täällä on normaali ja otsikko. Käytetään enemmän. Eli täällä normaali. Ja sitten otsikko 1, 2, 3. Eli jos tämä teksti on normaali, eli sieltä löytyy jo valitsen oma kappale. Täällä on normaali. Jos valitsee data, niin silloin se näyttää automaattisesti otsikko 1. Jos esimerkiksi tämä kappale on vahingossa valittama, ei ole enää normaali. Eli silloin valitsen nämä kaikki ja sitten aina tuo normaali. Jos haluaa muokata tuo teksti normaali, eli silloin hiiren oikealla klik ja muokka. Ja sitten fontin nimi, fontin koko ja lihavaitu vai jotakin. Ja automaattinen on, se on oikein, se on musta. Okei, okay. Eli tällainen tulee. Sitten tämä on otsikko. Ja sitten jos tämä etsi ja korva, milloin käytetään? Älä etsi, korva ja valitse. Okei, kokeillaan esimerkiksi. Eli tällainen sana, esimerkiksi kirjoitettu